Jesse on 11,60 €. Jaa. Ole hyvä. Onpas kalliit, niin ja niitä varmaan pitäis maksaakin. Voi että, kun maailmassa nyt on kaikki niin kallista. No ei oo niin kallis, ei. Niin, juu. No, eipä siinä kun maksan täs. Tämä ei oo pankkikortti, mut kun depokortti. Latviassa on semmonen kauppa. Minä kyllä silloin kun asuin Latviassa 7 vuotta sitten, siinä oli niin hyviä aikoja, ai että. Niin no, jossain kyllä se löytyy. Minä olen kasvattanut minun lapsi niin, että hän aina tietää sen. Tarviiko teillä apua? Ei tarvi auttaa, kyllä täällä Maksa se nyt! on. Näin on ja kiitoks.